Moi, mä oon Heini ja mä oon Keskon K-treini. Mun kouluttava yksikkö on Variston Kodin ykkönen. Myöskin mun mentori on siellä töissä kanssa. Mä oon siellä ollut nyt semmonen 4,5 kuukautta. Ensin mä olin alakerrassa myyntiosasto ykkösellä oikeastaan koko kesäkuun. Muutama muukin urhollinen täällä tähän aikaan Oulusta. Joo, sanokaa vaan hei mun kameralla. Onks tukat laitettu? Pakollinen meikkaustauko. Kyllä. Sen jälkeen siirryn yläkertaan, missä on huonekalut ja sängyt ja liinavaatteet, verhot ja seinille sisustaminen. Tänään on sellainen työpäivä, että mä oon menossa tuohon pitäjämäkeen Anttilan tai supermarketin Anttilan tiloihin. Siellä on Kodin ykkösen aluepäivä. Täällä mä olin pari viikkoa sitten myöskin, kun oli osastopäälliköiden koulutuspäivä. Oltiin Kirsi ja Sannan kanssa silloinkin täällä koulutettavina. Ostin muuten eilen uudet kengät tuolta henkilökuntamyymälästä. Aika kivat. Tän 4 kuukauden aikana mä oon saanut tehdä myyjän töitä, olla varastossa, tehdä osasto vastaavan hommia ja myöskin vähän jo harjoitella osastopäällikönkin hommia.